Tietokantojen perusteet -kurssin tehtävässä 1 on esitetty tietokantaskeema. Se koostuu kuvassa näkyvistä Create Table-lauseista. Tässä on pieni selitys Pikes-tietokannan rakenteesta. Kyse on kaupunkipyöristä. Jokainen pyörä on sidottu tiettyyn kaupunkiin. On myös pysäkkejä. Jokainen pysäkki kuuluu johonkin tiettyyn kaupunkiin. Järjestelmässä on käyttäjiä. Käyttäjät suorittavat matkoja. Jokaisella matkalla on joku, joka on sen ajanut. Matka on suoritettu jollain tietyllä pyörällä. Matka lähtee joltain tietyltä pysäkiltä ja päättyy jollekin tietylle toiselle pysäkille. Nämä lähde- ja kohdepysäkit ovat aina samassa kaupungissa. Pyörällä tehdään matkoja vain sellaisten pysäkkien välillä, jotka ovat siinä kaupungissa, johon pyörä kuuluu. Kuvaruudulla on näkyvissä kaavio, joka havainnollistaa tietokoneen rakennetta. Tällä kurssilla teidän ei tarvitse laatia näitä kaavioita, mutta niitä on silti hyvä osata lukea. Se on usein helpompaa kuin lukea SQL-lausekkeita ja auttaa hahmottamaan, mitkä kentät viittaavat mihinkin tauluihin tai mitkä taulut voidaan yhdistää toisiinsa. Yhdistäminen eli liitos SQL-lauseessa on sellainen ehtolauseke, jossa sanotaan, että tietty kenttä on samansisältöinen kuin toisen taulun kenttä. Esimerkiksi tässä SQL-lauseessa on yhdistetty toisiinsa matka, trip ja käyttäjä, user. Select count t.id from trips to users u, where t.user id equals u.id and u.name equals quote user 123 quote. Alla on esitetty myös samalle kysymykselle identisesti toimiva, mutta vaihtoehtoinen kirjoitustapa, jossa liitos, englanniksi join, on ilmeisempi. Tästä kaaviosta näemme, että Trips-taulun kenttä User ID viittaa tauluun Users. Matkat ja käyttäjät voidaan siis yhdistää tällä tavoin toisiinsa, niin kuin kyselyssä on tehty. Kuvitellaan nyt, että haluamme selvittää, montako matkaa on ajettu kaupungissa City 17. Joku saattaisi kirjoittaa näin. Select count t.id from trips t.city c, where c.name equals quote city 17 quote and c.id equals t.from id. Mutta taulun trips-kenttä from id viittaa taulun stops. Se ei viittaa taulun cities. Yllä esitetty kysely on siis väärin. Ei voida tehdä suoraa liitosta trips-taulun ja cities-taulun välille. Mikäli matka haluttaisiin yhdistää kaupunkiin, se pitäisi tehdä yhdistämällä matka ensin joko pyörään tai pysäkkiin, ja sen jälkeen pyörä tai pysäkki kaupunkiin. Select count t.id from trips t stops as city c, where c.name equals quote city 17 quote and s.id equals t.from id and c.id equals s.city id. Tällainen kysely toimii. Tai toimisi, jos tehtävän kannassa olisi City 17. No niin, aloitetaanpa tehtävän yksi tekeminen. Luodaan tätä projektia varten tietokoneeseen oma kansio. Luon työpöydälle kansion Tikapet-SQAN. Lataan myös kurssin sivulta Bikes-tietokannan ja sijoitan sen tuohon Tikapet-SQAN kansioon. Löytyykö koneeltasi SQLite-ohjelma? Jos ei löydy tai et ole aivan varma, avaa tämä osoite. sqlite.org/download.html. Valitaan sivulta linkki Precompiled Binaries for Windows. Ladataan täältä sivulta 64-bittinen kirjasto sekä komentorivityökalujen paketti. Jos käytät Mackiä, niin valitset Macille kuuluvan paketin. Tämä ohje keskittyy kuitenkin Windowsiin. Avataan ensimmäinen paketti ladatuista tiedostoista ja kopioidaan paketin sisältö äsken luotuun Tikapet-SQAN kansioon. Tehdään samalla tavalla myös toisen paketin kohdalla. Löytyykö koneeltasi Visual Studio Code? Jos ei löydy tai et ole aivan varma, avaa tämä osoite code.visualstudio.com/download. Valitaan User Installer alustalle X64 ja käynnistetään ladattu asennusohjelma. Plärätään lisenssiteksti läpi, hyväksytään ehdot ja kliksutellaan asennus läpi oletusasetuksilla. Nyt VS Code on asennettu. Käynnistetään VS Code. Nyt tulee hyvin tärkeä kohta. Valitse Open Folder, eli avaa kansio. Avaa äsken luotu Tikapet-SQAN kansio. Luodaan sinne uusi tiedosto. Annetaan nimeksi main.py. Kopioidaan tiedostoon sisällöksi Tikapen tehtäväsivulta pääohjelman sisältö. Tallennetaan tämä tiedosto. Kokeillaan käynnistää tämä koodi valitsemalla kolmionapin takaa Run Python File in Dedicated Terminal. Saamme virheilmoituksen, että moduulia Bikes ei löydy.
Tämä on aivan normaalia, sillä kyseistä moduulia ei ole vielä luotu. Luodaan siis uusi tiedosto. Painan Ctrl-N. Annan tälle uudelle tyhjälle tiedostolle nimeksi bikes.py painamalla Ctrl-S. Nämä Ctrl-N ja Ctrl-S ovat Windowsissa yleisiä näppäinoikoteita uuden luomiselle sekä tallentamiselle. Niitä ei ole pakko käyttää, sillä samat toiminnot löytyvät lähes aina valikoista, mutta näppäinoikoteiden käyttäminen nopeuttaa työskentelyä. Tähän tiedostoon aletaan laatimaan toteutusta. Sinne pitäisi kirjoittaa tehtäväsivulla mainitut 6 funktiota. Sen voi tehdä esimerkiksi näin. Otetaan kurssisivulta kopio funktiolistasta. Kirjoitetaan ekan rivin alkuun def ja välilyönti. Otetaan tästä kopio ja liitetään se jokaisen seuraavan rivin alkuun. Sitten suoritetaan haku säännöllisellä lausekkeella, jossa on sana ilmoittaa, piste ja asteriski, ja korvataan tämä kaksoispisteellä. Lopuksi jokaisen funktion perään kopioidaan lause return 5. Tai voitte tehdä tuon kokonaan käsipelillä, ihan miten haluatte, se on teidän tiedostonne. Tallennetaan tiedosto ja kokeillaan, mitä tapahtuu, kun sen ajaa. Kaikkien funktioiden tulosteeksi tulee 5. Koodi siis toimii täysin oikein. No, nyt kuitenkin pitäisi käyttää tietokantaa. Otetaan siis kurssimateriaali esiin ja avataan sieltä kappale Tietokantojen käyttäminen ohjelmoinnissa. Kopioidaan sivulta löytyvä koodinpätkä oman bikes.py-tiedoston alkuun, kas näin. Ja vaihdetaan testi.db:n tilalle bikes.db. Nyt luodaan ensimmäinen kysely. Tietenkään en voi antaa tällä videolla valmiita vastauksia näihin kysyttyihin funktioihin, joten tehdään kuvitteellinen tehtävä. Kuvitellaan, että tehtävässä on funktio, jonka pitäisi palauttaa käyttäjän ajamien matkojen kesto yhteensä tunteina. Aloitetaan kirjoittamalla SQL-kysely. Tehdään tätä varten muuttuja, johon kyselylause sijoitetaan. Kysely suoritetaan db.execute-metodilla. Tämä löytyy suoraan kurssimateriaalista. Koska nyt halutaan tulokseksi yksi tieto eikä tietojoukkoa, tarvitaan vain yksi tulosrivi. Lisätään siis fetch one. Muistakaa sulut perässä. Kyselyä varten tarvitaan matkat ja käyttäjät. Matkat ja käyttäjät pitää liittää toisiinsa. Siihen soveltuu where-lause. Matkoista tehdään koonti. Lasketaan matkojen kestoa yhteensä, joten tarvitaan summakoonti, eli sum. Lisäksi matkat pitää rajata valitun käyttäjän mukaan. Se tapahtuu lisäämällä kyselyyn where-ehto. Koska kyselyssä on jo where-lause, käytetään and-sanaa määrittämään 2 pakollista ehtoa. Koska tiedossa ei ole minkä käyttäjän matkoja haetaan, vaan käyttäjänimi tulee jostain muuttujasta, kyselylausekkeessa käyttäjän nimen tilalle pannaan kysymysmerkki. Sitten execute-lauseeseen lisätään 1 parametri lisää, jossa on lista tiedoista, jotka syötetään kysymysmerkkien tilalle. Tässä tilanteessa user on muuttuja, joka sisältää käyttäjänimen. Se on tämän funktion parametri. Voin nimetä muuttuja myös toisella tavalla, esimerkiksi näin. Muuttuja pannaan hakasulkujen sisälle siksi, koska hakasulut tarkoittavat listaa. Lista voi sisältää useita muuttujia, vaikka nyt siinä on vain 1 muuttuja, käyttäjänimi. Lopuksi palautetaan funktion palauttama arvo, return res. Kokeillaan, mitä koodi tekee. Funktio palauttaa arvon 257. Oikea vastaus kuitenkin on 4.28. Mikä meni pieleen? Tutkitaanpa tietokannan kuvausta tehtäväsivulta. Kentässä duration yksikkönä on minuutit. Kuvitteellisessa tehtävän annossa kuitenkin lukee, että funktion pitäisi palauttaa tulos tunteina. Olemme laskeneet matkojen keston yhteensä minuutteina, mutta kesto pitäisi palauttaa tunteina. Miten asia ratkaistaan? Tunnissa on 60 minuuttia, joten minuuttimäärä muutetaan tunneeksi jakamalla se 60. Lisätään funktion siis kautta 60. Jakomerkki on lähes kaikissa ohjelmointikielissä kauttaviiva, niin myös SQL:ssä eli symbolisessa kyselykielessä. Kokeillaan uudelleen. Nyt funktio tulostaa 4. Edistystä, mutta vastauksen piti olla 4.28. Ongelma on siinä, että duration on kokonaisluku. Myös 60 on kokonaisluku. Kun kokonaisluku jaetaan kokonaisluvulla, SQLite antaa myös tuloksen kokonaislukuna.
Asia on ratkaistavissa kirjoittamalla luku 60 sellaisessa muodossa, että se ei enää olekaan kokonaisluku. Lisätään sen perään piste nolla. Nyt ohjelmointikielen näkökulmasta se ei enää ole kokonaisluku, vaan niin sanottu liukuluku. Nyt kun koodi ajetaan uudelleen, saadaan vastauksena 4.28333333. Tarvitaan pyöristys. Miten pyöristetään? Otetaan kurssimateriaali esille ja etsitään sieltä hakusanalla pyörist. Eteen tulee lista funktioista. RoundXD antaa luvun x pyöristettynä d-desimaalin tarkkuudella. Kirjoitetaan koodiin siis round-suluissa, .2. Nyt koodi antaa oikean vastauksen, 4.28. Vai antaako? Vastauksen piti olla 4.28, mutta se onkin sulku, 4.28, .. Funktio fetch1 palauttaa kokonaisen rivin, ei arvoa. Nyt tällä rivillä on vain yksi arvo, mutta siitä huolimatta kyseessä on rivi, ei arvo. Jos ihan kokeeksi muutan kyselyä niin, että matkojen yhteiskeston lisäksi se palauttaa myös käyttäjän pisimmän matkan mituuden metreinä, näet, että se toimii edelleen ihan samalla koodilla, mutta nyt tulosteessa sulkujen sisällä on kaksi arvoa, ei vain yksi. Palautettu arvo on siis tuple-tyyppinen Python-kielen arvo. Poistetaan tuo kokeilu, koska se ei kuulunut tehtävään. Mutta koska funktio siis palauttaa rivin, riviltä pitää poimia ensimmäisen sarakkeen arvo. Se tapahtuu lisäämällä return-lauseeseen hakasulku 0 ja hakasulku. 0 tarkoittaa, että poimitaan ensimmäisen sarakkeen arvo. Taulukon ja tuplen indeksien laskeminen alkaa nimittäin nollasta, ei ykkösestä. Nyt koodi antaa toivotun tuloksen. Toivottavasti näillä ohjeilla pääset eteenpäin. Kurssimateriaalista pitäisi ainakin teoriassa löytyä kaikki, mitä tehtäviin tarvitaan. Videon loppuosassa on tekoälyn laatimia kuvia ahkerista tietokantasuunnittelijoista. Mikäli kuitenkin menee sormi suuhun, voit tulla kurssin ohjauksiin ja kysyä siellä apua. Ohjausta järjestetään sekä tiettyinä aikoina livenä Exactumissa, että lähes vuorokauden ympäri jokaisena viikonpäivänä Discord-chattipalvelussa, jonne pääsee tietokoneella tai mobiililaitteella. Kurssimme assarit vastaavat erittäin mielellään kysymyksiin, eikä avun pyytämistä tarvitse koskaan pelätä. Kysy nimelläsi tai nimimerkillä ihan oma valintasi. Myös aikaisempia keskusteluja voi etsiä ja lukea, ja niistä voi olla hyötyä. Jos ketään ei näytä olevan paikalla, kysy silti. Useimmiten keskustelua syntyy vasta, kun joku aloittaa sen. Jos nyt kuitenkin käy niin, ettei kukaan vastaa, niin käy tsekkaamassa myöhemmin uudelleen. Vanhat viestit eivät katoa, joten kysymykseen voidaan aina hyvin vastata silloin, kun siihen on sopivasti aikaa, esimerkiksi illalla tai seuraavana päivänä. Kanavalla on myös runsaasti nykyisiä ja entisiä kurssin opiskelijoita, joten hekin voivat auttaa toisiaan. Onnea ja menestystä tietokantojen opiskeluun!